No niin, tänään viimeiset harkkatunnit suoritettu, eli nyt on sitten kaikki tunnit kerättynä ja päällimmäisinä tuntemuksina on nyt helpotus sen suhteen, että nyt ne on sitten tehty. Mä oon niitä kasannut monesta eri paikasta ja se on välillä tuntunut vähän epätoivoiselta saada 170 tehtyä, mutta tänään on sitten viimeiset tosiaan. Ja nyt on semmoinen aika helpottunut olo sen suhteen, mutta myöskin sitten paljon epävarmuutta, että on tässä harkan aikana aika vähän kuitenkin päässyt niin kuin varsinaisesti tulkkaamaan. Ja tässä parin kuukauden päästä kuitenkin pitäisi valmistua, niin ei silleen mitkään varmat fiilikset ole lainkaan. Se on ollut aika iso järkytyskin jopa, että kuinka raskas ja kuormittava itse tulkkausprosessi on, kun sitä ei vielä oikein kunnolla hallitse. Niin tästä olen mun harkkaohjaajankin kanssa keskustellut ja hänellekin, joka on kuitenkin melkein 15 vuotta alalla ollut, niin sanoi, että se on varsinkin pidempinä päivinä tai pidemmissä tulkkauksissa se on tosi kuormittavaa ja se on kyllä toisaalta tässä opiskeluvaiheessa jo hyvä huomata, niin ei sitten tule ahnehdittua töitä, jos nyt semmoinen tilanne olisi, että töitä saisi, mikä on kanssa yksi suuri epävarmuuden ja ahdistuksen aihe, että kun hyvin todennäköistä on, että töitä ei vasta valmistuneena saa. Tällaista palautetta ja tietoa tullut aika paljon tuolla kentällä vastaan, että vastavalmistuneille ei kyllä töitä oikein tällä hetkellä tahdo löytyä, niin siinä on kyllä myös semmoinen yksi aika suurikin huolenaihe, että tämmöisiä vähän ristiriitaisia tuntemuksia. Toisaalta on tosi iloinen siitä, että on nyt ihan loppusuoralla kaikki, mutta sitten samalla taas epävarmuutta ilmassa, että mitä sitten toukokuun jälkeen on luvassa. Mutta semmoista kyllä tässä nyt on harkan aikana paljon oppinut kuitenkin ja viittomakieltä päässyt käyttämään, vaikka ei olisi niin päässyt sitä tulkkausta tekemään, mutta on kuitenkin viittomakieltä käyttänyt ja sanavarasto on kasvanut tosi paljon ja siinä on kuitenkin jonkin verran tullut semmoista itsevarmuutta siinä omassa ilmaisussa, mutta se varsinainen tulkkaus nyt on aika vähälle jäänyt, mutta onneksi on kuitenkin hiukan sitäkin sitten päässyt kokeilemaan ja harjoittelemaan. Että vähän monijakoisin ja sekalaisin fiiliksin tästä jatketaan, mutta semmoista.